Little girl from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Hey, outside John Barrow, while to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn. A very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on a boulevard, it's Californication. Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. In Cobain, can you hear the sphere singing songs off station to station? And Alderon's not far away, it's Californication. Born and raised by those that praise control of population. Everybody's been there and I don't need no vacation. Ryhmät törmäs viholliseen. Sitosen vihollisen taisteluun. Joukkueen johtaja kävi tulejohtajan kanssa ammuttamassa epäsuoraa tulta siihen vihollisen päälle. Ja sen turvin tehtiin tää koukku, eli niin sanottu haka. Tässä tapauksessa sitten haka oikea. Se koukku törmäsi siinä kivirakan luona, missä odotettiin, niin miinotteeseen ja se työnsi siihen putkiraivaimen. Se räjäytti putkiraivaimen ja siihen miinotteeseen tehdyn aukon kautta se hyökkäsi tähän mäen päälle. Nyt joukkueen johtaja jätti tähän yhden ryhmän tulitukeen ja ammutti epäsuoraa tulta tonne vihollisen päälle. Nyt tämän tulituen ja epäsuoran tulen turvin, niin tuolta yksi ryhmä jo kärjessä hyökkäsi meidän oikealta puolelta tavoitteeseen, joka on sama tasalla kuin noin valmiin rakennetut poterot toseessa. Nyt tämän tukemana koko tonne tavoitteeseen valmisteltuihin poteroihin.